Tämä on luovin pääsykoevideo. Ykkösosassa Petranella Kemppinen esittelee itsensä, miksi hän haluaa media-alan ammattiin. Kakkososassa esitellään hänen parhaita töitään vuodelta 2024. Petranella, minä olen kuullut, että opiskelet media-alaa ja kuvataidetta ja grafiikkaa Helsingin evankelisessa opistossa. Ja minkälaisiin tehtäviin sinä haluat media-alalla mennä töihin? Kirjojen kuvittajaksi, niinkö? Joo. Sarjakuvien piirtäjäksi, niinkö? Joo. Ja ihailet Dove Pilkkeytä, eikö vaan? Joo. Ja media-alaan liittyvät harrastuksesi ovat, että sinä piirrät joka päivä 4 tuntia älypuhelimella. Olen varmasti ymmärtänyt oikein, olenko? Mä piirrän fantasiahahmoja, psykedeellisiä hahmoja. Oikein hyvä. Ja sinä olet saanut Heon työharjoittelupaikan media-alan yrityksestä Neurofootball toiminimi. Ja he ovat pyytäneet sinun tilaustyönä kuvittamaan tekoälykirjaa. Pitääkö paikkansa? Näin. Vaikka. Kyllä. Joo. Oikein. Tässä on Petranellan oma kuva. Tässä on näitä älypuhelimella piirrettyjä. Eli hän piirtää joka päivä 4 tuntia älypuhelimen graafisella tekniikalla. Mustavalkoinen, värikäs. Tässäkin on oma kuva. Täällä on lyijykynätyö. Nämä on jotain demoneita. Tässä on tämmönen Urho Kekkonen. Tässä on tämmönen kissanainen. Tää on piirretty Heossa tänä vuonna. Lohikäärmetyö liitutekniikalla. Täällä on perhekuva. Täällä on Pupujussi. Tässä on myöskin tämmöistä terveellistä ruokaa syövä Petra. Kiitos.